Koska tää koko homma ei onnistus mitenkään, jos meillä ei ole sellaista älytöntä tukipilaria tässä. Tää on siis Velmu ry:n, toki BB-koordinaatio on vähän yhteistyössä, on Velmu ry:n järkkäämä keikka ja meidän toiminnanjohtaja Tommi Uuminen on ollut Velmu ry:ssä Vantaan musiikin yhdistyksessä 20 vuotta duunaamassa. Ilman sitä nämä hommat ei tapahtuisi oikeesti. Se on ihan tupalavalle siellä. Tuu lavalle. Tommille hei! 20 vuotta eikä ryppyjäkään naamassa. Mitä helvettiä? Mitä voi olla niinku, että jätkä vieläkin jaksaa? Ihan vittu älytön duunis. Tän jätkän kiireet, tiedä sitä vaan. Sitä on. Koisorokki, mikä meillä oli toissa viikonloppuna, ihan älytön härdelli. Meillä on Velmu uudella talolla ja vanhalla talolla vaikka kuinka paljon hommaa. Tommi joutuu koko ajan olemaan se, jota konsultoidaan. Koko ajan ajaa ihan vittu ympäri kyliä. Tänäänkin siis, kun on ollut tätä järkkäämässä, lisäksi Myyrmäessä on Nuoria Vantaan tapahtuma. Suha ihan edestakaisin. Kaikki hoituu kyllä. Meillä olisi onko sulla mitään sanottavaa ihmisille 20 vuoden jälkeen ja seuraavalle 20 vuodelle? Kai tässä on sit jotain oikeinkin tehty, kun tässä vieläkin ollaan. Itse asiassa tällä hetkellä niin viimeisen 5 vuoden aikana meidän Velmun hallitus ja Velmun porukka on kyllä niin ollaan saatu semmoinen jengi tänne kasaan, että nyt on oikeastaan tavallaan helppo duunaa näitä duuneja. Kiitän. Sit sut pitää varmaan palkitakin tästä. Joka päivä palkan, kun pääsen töihin tänne. Okei. Jos sitä tarkoittaa siis joka päivä 7 päivää viikossa. Okei, Velmun hallituksen puolesta me halutaan ojentaa sinulle tämmönen hieno vartta vasten sinulle tehty Velmu T-paita. Ja koska me ollaan niinku pelitiimi, niin tää on teidän joukkueen johtaja. Eikä tässä vielä kaikki! Sulle ihan omin pikku kätösin tämmönen rysti, joka kuvastaa sun duunia. Rumpali. Pari ehkä PA, mitä nää, monikareja, ja vähän piuhaa ja sit vähän noita työhanskoja ja sit vähän Jesarilla paikkailtuja asioita. Ole hyvä. Viimeinen niitti Tommi selälle, tää painaa minusta. Ihan mahtavaa duunia Tommi. Se niinku mitä on ite ollut hallituksessa, mitä nyt jokuisia vuosia, niin siis viimeiset 5 vuotta tai jotain, mitä se nyt onkaan, niin siis ihan mahtavaa duunia. Ei niinku, tää homma ei vaan pyörisi, jos ei olisi noin skarppia ja niinku jaksavaa jätkää, joka vaan touhuja menee. Kiitos tästä. Kiitos.